No niin, tervetuloa tässä Minecraft Hunger Gamesin pariin. Tästä on pelin lähdössä käyntiin. Ojo keskelle lähdetään. Saadaanko jotain? No saatiin. Ja melonia. Hattu. Lähdetään hattu päähän. Ja nyt liikkeelle lähdetään ylöspäin kiipeämään. Noin. Ylös, ylös. No niin, onko täällä chestissä mitään? Oi, nyt löytyy vihdoinkin luuttia. No just. Nyt. Tämä on hyvä. Nyt on aseita ja armoreita ja ruokakin saatiin. Yes, nyt on hyvä. Excellent. Vähän aikaa oltiinkin jo ilman aseita ja armoreita, monta minuuttia, 5 minuuttia. Tänne. Ketä enää perässä, hyvä. Snowball. Mitä minä lumipalloilla teen? Justis. Lumipallot on kyllä erittäin hyödyllisiä tässä Hunger Gamesissa. Heitänpä vihollista ohta ja se tulee timaattimekan kanssa. On kyllä todella tappava tuo lumipallo. Oi, jota on chesti. Nice. Thank you. Sitten tuli vähän luuttia. Ja täälläkin on chesti. Good. Oi. Enterpearli. Aina hyvä. Ai, ja täällä on joku kuollut. Kiva, kiva. Nyt on kamaa. Bootsit. Yes. Niin. Ei näy täällä ketään. Nytkin ollaan jo harhaitu 5 minuuttia, tai oikeastaan jo 10. Ja mitään ei ole oikein löytynyt. Ruokaa on kyllä löytynyt, mutta yksi ruumis löydettiin ja siinä oli paljon meloneita. Ja nehän me otimme tietysti talteen, niin kuin kuuluukin. Ja jousikin on, ja siihen yksi nuoli. Mutta muuta erikoista päällä sitten saatukaan. Hieno mappi, täytyy myöntää, erittäin suuria, mielestäni hyvin tehtyjä chestit piilotettu jänniin paikkoihin. Mutta. Ai, tässä oli pudotus. Kiva tietää. Näin kun tipuun alas siitä. Onneksi oli korkeampi pudotus, mutta olisi kyllä henki pois. Jaa, missä ovat kaikki? Sitä minä mietin. Täällä on chesti. Ei mitään sisällä. Oho, pieni laki. Oi, siellä on. Ai, se on spectatori ja sitten oikea pelaaja, joka on vielä hengissä. Tulta. No ei sekään nuoli osunut. Ai. Sillä on Iron Sword. Sillä on parempi miekka kuin minulla. Ja paremmat armorit, sanoisin, että kuin myös minulle. Että voi paska. Kohta on täydet. Odotetaan, että regeneroi täysin. Ja sitten mätetään turpaan sitä. No niin, kohta. No niin, nyt tulee turpaa. No niin, tapellaan. No niin, kuka vie noin. En edes ottanut damagea siitä. Se oli hyvin taisteltu. Paitsi se ei taistellut hyvin. Mä oon tykkäni. Thank you. Armoreita ja vaikka menee spectatori nyt pois siitä minun kasaan päältä. Hitto, se derppaa siinä pyörittää päätensä. Pieni laki oli siinä. Ei ole mitään hyödyllistä oikein mitään. No, iron bootsit ois. Katsotaanpas. Stick, leather, tunic, stone axe. Iron boots, thank you. Ja sit helmetti. Ja nyt onkin aika hyvät. Pleitti voisi olla parempi, mutta no, ei mä oo mitään. Näilläkin mennään jo aika hyvin. Ja varsinkin kun saatiin iron sword, se on kyllä suht koht OP. Mutta näillä mennään. Enderpearlejakin saatiin. Niillä pääsee karkuun, jos tulee tarve. Mutta ei pää liian louheltella heittää, muuten lähtee henki, kun teleporttaa. Koska damagea otetaan sitten. Ja täällä on Iron Sword. Mitä? Jaa, lakia on nyt hieman liikettä. Sillä on Iron Sword ja kultaiset armorit. Ja hieman on nyt kyllä lakia, huomaan. Lakia on tällä servulla. No niin, eläs nyt. Kyllä se tästä. Se ei onneksi kato taakse. Se on niin hölmö, että se ei huomaa kyllä yhtään mitään. Ovelasti pysytään tässä takana. No niin, no eikö vieläkään? Nyt rikoutu kukka, nyt se hakkaa paalia. Mitä ihmettä? Hakkaa paalia. Mikä se ääni oli? Pitää hakata paalia varmuuden vuoksi. Voi olla vaikka kivaltainen se paali. Mitä se tekee? Seurataan sitä
Huus ei nähnyt meitä. Oi, nyt se joutuu umpikujaan! Nyt löy! Oi! Ja deathmatch alkaa. No niin, siitä tuli toinen Arsport-tyyppi hengiltä saatiin ja eipä tässä ole mitään. Mitä minä enää haluaisin 20 sekuntia, onneksi healttiakaan menetetty, kun muuten ei saataisi välttämättä regeneroitua sitä täyteen ennen deathmatchia, koska 30 sekuntia on vain aikaa. Arsportia en toista jaksa ottaa, kukaan tunne tänne, että tuskin tulee ja kohti deathmatch alkaa. Olen valmis. Ja here we go! No niin, tästä lähtee. Spectatori on siellä. Sieltä kuoli jo yksi tyyppi. Sillä on mitään sanoa. Chain armorit täyvittää. Timanttikirves. Huh. Mikä gearia. Oi, silläkin on joku kiva miekka. Karkuun. Vieläkö se jahtaa? Ei. Tuo heittää lumipallolla. Vai oliko se, kun se oli räjähtävä kananmuna? Mhm. Nuolet lentää ihan nyt minne sattuu. Jaapa. Tuolla on tuo hyvä kirves ja elää, sinä tulee tänne. Ei, ai, se löi sillä. Saakeli väkivaltainen kirvesäijä. Mene pois. Te ammuta. No eikö osu, sä lenti sitä suoraan läpi. Kill that axe. Oho, ei, jäi vähän pois. Tapas se kirves. Kill that axe guy. No ei kyllä osu, on kyllä... Final countdown, sanoo tuo spectatori. Täällä on tappelu menneellä. Se lähtee karkuun. Noilla oli kova tappelu. Ja mitä nämä nuolet tekee? Lentävät läpi ihmisistä. Nyt se tippuu alas jääs. Ai, se löi minua. Ai. Nyt otettiin pahasti damagea. Täältä alhaalta ei pääse pois, jos ei ole Ender Pearlia. Ja tuolla ei ilmeisesti ole tällä, joka nyt lakittaa hirveästi täällä. Se yksi jäi sinne ylös. Tuokaa ei uskalla hyökätä kimppu, kun mulla on tää jousi viritettynä tässä. Vai uskaltaako se? Tyhmä spectatori tulee siihen säikyttelemään. Ammui sitä suoraan naamaa. Sekin nuoli kyllä meni hukkeen. Se oli vielä kaiken lisäksi se viimeinen nuoli. Ja nyt pitää muuten päästä karkuun tuossa. Tuo alkoi väkivaltaiseksi tuon kirvesen kanssa. Heitä. Ja noin. No niin. Se ampuu jousella. Kaikki on hirveä väkivaltaisia. Miksi? Eikö tätä voitaisi ratkaista jotenkin demokraattisesti tai jotain? Ei ilmeisesti. No, minä hoitajan kyllä kohta tuon demokraatikon pois. Hei, siinä on helmetti. Tapaan katsoa sinne vastaavaa, mutta joku tuo katsoja sanoo. Se on itse kuollut, niin se ei ollut kyllä itse sitten kovin hyvä taistelija myöskään. Ja nyt se tulee. No niin, nyt tapellaan sitten. No niin, tapellaan. No niin, sain nurkkaan ja näin se oli siinä. Ai, sille tippui Aerosport, vai eipä se sitä älyä ottaa sieltä. No niin, syödään ja regeneroidaan healthia. Tässä menee aikaa. Rutkasti. Hello. Nice gear. Ja ei saa laittaa 30. Kamaa on paljon maassa, kuin mitä hyödyllistä. Jaa. No niin. Nyt ollaan regeneroitu heiltä täyteen. Vähän on lakia. Ammutaan tää viimeinen nuoli, mutta kun tää laki on hirveä. Onko se... Tää servo on kyllä lakiittaa. Nyt olen nimittäin minun netistä kiinni. Kiinnittämää. Se on aika epätoivosti tuohon huvittavaa se vaan. Ei voisi periaatteessa nää nyt tän nälkää ehkä, mutta en kehtaa. Ammu sen on niin ahuttiin tietysti. Ja toinen nuoli... No, joo, ihan sama. Ihan sama, mulla on vielä nää räjähtävät kananmunat käytössä. Tästä. Nyt se lähtölaskena antaa tuo spectatori, että milloin taistelu alkaa 2. Tulta! No niin, nyt tullaan, nyt tapella. Oi, nyt ottaa osumaan. No se oli siinä. Kiitos kun katsoitte ja se on seuraava kertaa. Se on moro.